ollaan täällä kolmestaan tubettaja Roni, nuorisotutkija Tiia Laukkanen ja sitten mä nuorisotyön tekijänä täällä sitten Heikki. Ja tuodaan 3 erilaista näkökulmaa tähän tubettamisilmiöön, eli Roni tuo sen tubettajan näkökulman ja vielä vähän puhutaan tutkijan näkökulmasta ja sitten myös, että miten nuorisotyöntekijät voi sitten hyödyntää YouTubea tällaisena nuorisotyön välineenä. Mutta että annan tästä ensimmäisestä puheenvuoron sulle, Roni. Kerro vähän, että mitä on olla tubettaja. No mä tosiaan teen internettiin videoita nuorille pojille ja tytöille. Itse asiassa aika tasaisesti menee ne. Itsekin yllätyin ehkä siitä pikkasen. Ja 20 miljoonaa kertaa mun videot on katsottu ja 80 000 ihmistä on tilannut mun kanavan. Ja mä kuvaan mun elämää, pelaamista, neuvon ihmisiä erilaisissa asioissa ja niin edespäin. Että siellä on aika paljon kaikkea. Että en oikein voi tiivistää yhteen lauseeseen, että mikä se on se mun juttu siellä. Se on aika jäätävän paljon katselijoita kyllä. Suosittu kanava siis. Tosiaan mä oon Heikki Luoto. Me ollaan itse asiassa Ronin kanssa tehty aikaisemmin yhteistyötä Nuorten Linkki-verkkopalvelussa, joka oli kertoi päihteistä ja mielenterveydestä verkkosivusto ja oli hieno siellä tutustua suhun. Mutta sen lisäksi mä oon sit nykyisessä työssä niin Nuorten mielenterveysseura Jeesissä. Me pidetään omaa kanavaa pystyssä ja tehdään erilaisia videoprokkiksia sitten siellä ja sen lisäksi sitten mä oon ollut sellaisessa Pohjoisen Nuorilan asiahankkeessa, jossa sitten yhdessä parin nuorisotalon kanssa tehtiin sitten prokkista, jossa nuoret pääsivät itse tekemään videoita, jotka ei ollut aikaisemmin tehnyt videoita YouTubeen ja sitä kautta myös sitten tutustunut tähän aihepiiriin. Mut Tiia, tutkijana, mistä kulmasta sä tulet tähän aiheeseen? Joo, mä oon Tiia Laukkanen ja tutkijana tuolla nuorisotutkimusverkostolla ja mulla on ehkä semmoinen tausta, että mä tein mun gradua blogeista ja siinä vaiheessa huomasin, että niin kun netin tutkiminen ja erityisesti nuorisotutkimuksen tekeminen netissä ei ole mitenkään yksinkertaista. Erityisesti se, että millä tavalla ottaa yhteyttä näihin bloggaajiin tai mitkä on sellaiset eettiset tai menetelmälliset tavat, millä minä voin tehdä sitä tutkimusta. Ja nyt sitten jatkan näistä aiheista toivottavasti myös väitöskirjan merkeissä tulevaisuudessa. Kiitos. No mennään ihan, osalle saattaa olla vähän epäselvää, mitä on tubettaminen ylipäänsä. Tahtoisitko Roni kertoa vähän tällainen, että miten sä aloitit ja miten sä sait niin paljon katselijoita tai tilaajia sun kanavalle? Mistä se kaikki lähti? No se lähti 4 vuotta sitten, kun mä vaan päätin, että mä haluan puhua ja jakaa mun mielipiteitä ja pelaamista ja asioita ja elämää internettiin. Koska niin kun ihmiset blogaa, ihmiset niin kun haluaa jakaa omia kokemuksiaan ja mä ajattelin, että tää olisi ehkä se mun kanava tähän juttuun. Ja sitten mä sen aloitin tekemään ja sitten niitä katsojia tuli aina vähitellen lisää ja sitten se yhtäkkiä alkoi olemaankin niinku enemmän niinku ammatti kuin harrastus, kun alun perin se lähti vaan pelkästään siitä, että tää on ihan jotain hauskaa tekemistä. Miksi sä luulet, että ihmiset katsoo sun videoita tai minkälaisia niin kun ajatuksia, minkälaista palautetta sä saat esimerkiksi sun videoista? No jos ajatellaan vaikka jotain televisiota, niin se on niinku, siellä on kaikki mikä sinne tuotetaan on tosi niinku kehittynyttä ja se niinku, kun YouTubeen kuka tahansa voi tehdä materiaalia, vaikka minä mun jollain tosi huonolla tietokoneella aikana aloin tekemään videoita, niin ihmiset varmaan samaistuu siihen ihan eri tavalla, koska mä teen kaiken itse sinne ja sitten vielä B, että kuka tahansa tosiaan voi sinne laittaa jotain, niin se jotenkin nuoret just siellä käy varmaan just sen takia, että ne näkee itsensä enemmän ehkä siellä kuin esimerkiksi TV.